Valmistautuvat Sevon, Läätit ja Salminen. Kirsi Makkoselle 0 virhepistettä, aika 72.50. Ja kolmannelle sijalle tässä vaiheessa luokkaa. Ja luokassahan tulee sijoittumaan 6 ratsukkua. Johdossa on Meija Meleen Hokkaido, toisena Pasi Nurmi, Cherisev ja kolmantena tällä hetkellä Kirsi Makkonen, Die Hard. Kiitos Sara Lehtilä, Royal Frontier. Luokassa 31 B-luokan nelostotiikkaryhmä 11.3. Seuraa Rauha. Luokka jatkuu kello 12.40. Radalla on 6-vuotias Ruunaksen on toinen, jonka isä on Zidane Velvet ja emän isä on Sentimor. Tuloksia. Hevosen omistaa Annu Tiainen. Jarruun, Florence.